Tämä on nutturapää tietysti. Tiukkapito. Militantta todellisuudessa. Joo, siis mä oikeasti uskon siihen, että ihminen voi auttaa toista ihmistä ja ihmiset voi auttaa toisia ihmisiä. Ja että yhdessä me ollaan enemmän kuin osin suppa, niin sanotaan. Me on siis ennen miesten ja Viittalasta opiskellut Obotenissa ja asunut Italiassa ja sitten rupesin tekemään töitä valtiolle ulkomaankauppatoimistossa. Ja sitä kautta mulle tämmöinen niin kuin yritysmaailma ja teollisuus ja tällainen tuli aika tutuksi. Mä oppasin ympäriinsä erilaisia teollisuuden komponentteja ja palveluita sitten niin kuin natsaimassa suomalaisia italialaisia yrityksiä. Ja siellä myöskin huomasin sen, että vaikka ihmiset osaa kieltä, niin ne ei välttämättä ehkä ymmärrä toisiaan silleen. Mutta sitten me muutettiin tänne maalle, mikä oli yksi tosi hyvä juttu. Meillä oli siihen aikaan 4 lasta, kun muuttiin tänne Aijalaan, Iskoon, joka on nyt Saloa. Ja täällä sitten lähdettiin vielä yksi viimeinen 5. muksu. Mutta tänne me muutettiin siksi, että mua rupesi harmistuttamaan se vähti Espoossa ja siellä se ympäristö oli hyvin rakennettua ja semmoista niin kuin jäseneltyä niin, että lapset ei oikein semmoista vapaata touhua ei oikeastaan voinut olla. Siinä oli parkkipaikka ja herttalaatikko ja keino ja kaikki tämän ulkopuolella ja oli jo sitten hän kuoli viikonmassia takia. Mä halusin niille semmoisen lapsen, kun mulla on ollut Kaarinassa, mistä painettiin pitkin jorpakoita päivät ja tultiin välillä syömään ja siellä ei paljon niin kuin vanhempien rätinkin haitannut ja halusin semmoisen ympäristön omille lapsille ja hyvin tämän toimeen, tämä on ollut tosi mukava. Niin Stevenin siis mä löysin tuolta Helsingin torilta. Kauppatorilta hyviä vihanneksia ja erittäin herkullista vettä ja miehiä, suosittelen. Ja täällä me nyt sitten asustetaan ja tykätään tätä vanhaa taloa ja koivua. Ja jos on aikaa, niin ei ole rahaa, ja jos on rahaa, niin ei ole aikaa, että semmoisessa asusteessa teletään. Mutta elämä on tosi kiinnostavaa, siis ihan sikakiinnostavaa oikeasti. Mutta kuntapolitiikkaan mä siis jouduin sillä tavalla, että täällä maat kekkailee, että tämä radikalisoituu heti helposti, koska kaikkea ollaan viemässä pois. Me ollaan jo yli 50 vuotta eletty semmoisessa ajatuksessa, että maaseutu tyhjenee, ja koska se ei ole jostakin syystä vaan tyhjentynyt, ja meitä vieläkin täällä asuu, niin kannattaa sitten tyhjentää se. Eli viekää kaikki palvelut pois kauaksi. Ja sitten jos ne vielä sinne jäävät sinnikkäänä maalle asumaan, niin eiköhän kun kepillä päähän, niin eiköhän se siitä niin kuin, sitten jollakin tavalla lutviudu, mutta kyllä tämä vaikeaa on, kun meitä vaan tänne voidaan muuttaa kuitenkin. Maaseudulla on tulevaisuus, sano mitä